päättäen 19 jakeen kappaleen ja ylistäen voideltua ja vahvistaen Jumalan liiton hänelle, Pyhä Henki yllättäen vie kirjoittajan, psalmin kirjoittajan, tekemään täydellisen käännöksen ja kieltämään kaiken, jonka hän juuri kirjoitti. Huomaa seuraavaa. Se tullaan vahvistamaan ikuisesti, niin kuin kuu ja niin kuin uskollinen todistaja taivaassa, Sela. Mutta sinä olet heittänyt pois ja kauhistunut. Sinä olet vihastunut voideltuusi. Sinä olet purkanut palvelijasi liiton. Sinä olet häväissyt hänen kruununsa heittämällä sen maahan. Sinä olet särkenyt kaikki hänen muurinsa. Sinä olet pannut raunioiksi hänen linnoituksensa. Kaikki tienkulkijat ryöstävät hänet. Hän on häpeä. Hän on tullut häpeäksi kaikille naapureilleen. Sinä olet korottanut hänen vastustajiensa oikean käden. Sinä olet saanut kaikki hänen vihollisensa iloitsemaan. Sinä olet myös kääntänyt hänen miekkansa terän, ja etkä ole antanut hänen kestää taistelussa. Sinä olet tehnyt hänen loistostaan lopun, ja olet syössyt maahan hänen valtaistuimensa. Hänen nuoruutensa päivät olet sinä lyhentänyt. Sinä olet peittänyt hänet häpeällä, Sela. No niin, nyt tämä on esikuva asioista, joka sai Simon Pietarin merkitsemään ylös sen, minkä hän kirjoitti. 1 Pietari, luku 1, jakeet 10-12. Kristuksen kärsimykset ja tuo kirkkaus, kunnia, joka sitä seuraisi, löytyy psalmista 89. Voisiko sanoa vastakkaisessa järjestyksessä. Hänen kärsimyksensä ovat jakeissa 37-45, mutta hänen kunniansa on jakeissa 23, 24, 25, 27, 33, 34, 36. Huomaa sama asia löytyy jälleen tuosta psalmi 44 luku jakeet 8 ja 9, jossa kaikki hurraat, hallelujat ja siunaa sieluani ovat yhtäkkiä muuttuneet siihen, että sinä olet heittänyt minut pois, hylännyt minut ja laittanut minut häpeään. Jae 38 on suora viittaus psalmiin luku 22, jakeet 1, 6, 15 ja niin edelleen. Huomaa, kuinka lainausmerkeissä ristiriitainen Pyhä Henki on, kun hän haluaa pidättää ilmoitetun totuuden viisailta ja harkitsevilta Luukas luku 10 ja 21, psalmissa 22. Tuo kärsiminen ja kunnia, joka seuraa, on annettu oikeassa järjestyksessään tuossa. Kärsiminen jakeissa 1-21, kunnia jakeissa 22-31. Samanlaista listaa voisi jatkaa, kun muutokset ovat odottamattomia ja dramaattisia. Katso Jesaja luku 7, jakeet 21-25, luku 33, jakeet 5-9 ja Jeremia luku 20, jakeet 12-15. Tuo voidellun mysteerio löytyy seuraavissa sanoissa. Liittoani en hajota. Sinä olet tehnyt liiton tyhjäksi. Psalmi 89, jakeet 34-39. Minä teen hänet korkeammaksi kuin maan kuninkaat. Sinä olet häväissyt hänen kruununsa heittämällä sen maahan. Psalmi 89, jakeet 27-39. Minä olen korottanut yhden valitun kansastani,
Sinä olet peittänyt hänet häpeällä. Psalmi 89, jakeet 19-45. Siinä se on. Totaalisia ristiriitaisuuksia. Ja jokainen lausuma on tässä totta. Miten tämä on mahdollista? Jumala heitti pois hänen voidellunsa, jae 38. Hän kammoksui hänen voideltuaan, jae 38. Ja hän oli vihastunut hänen voidelluunsa, jae 38. Tuo puheen kuvannollisuus, joka tuosta seuraa, yrittäen kuvailla totaalista liiton lakkauttamista ja täydellistä lupauksen rikkomista kaikissa näissä seuraavissa lupauksissa. Hänen kruununsa on otettu hänen päästään ja heitetty maahan, jae 39 ensinnäkin. Toiseksi tuo suoja on otettu pois, mikä on ollut hänen elämässään ja hänen varallisuutensa suojana. Katso tähän vaikka Jobin kirja luku 1 ja 10 on heitetty menemään jae 40. Linnoitukset ja linnat, jotka hän on rakentanut puolustaakseen itseään, ovat raunioina jae 40. Neljäntenä kaikki hänen omaisuutensa ja rikkautensa on ryöstetty, jae 41, ja hänen naapurinsa nauravat hänelle, niin kuin Jobin kaverit tekivät. Viidentenä hänen aseistuksensa miekka ei puolustanut häntä taistelussa, ja hänen miekanteränsä ei pystynyt leikkaamaan edes kuumaa voita, jae 43. Kuudenneksi hänen valtaistuimensa oli kaadettu ja hajotettu, siroteltu ympäri maan tomua, jae 44. Seitsemänneksi hänet on lyöty maahan kauan ennen kuin oli määrätty, mitä tulee ikään, että meidän elinikämme on 70 tai enintään 80 vuotta. Ja hänen nimensä, hänen hautajaistensa jälkeen on tehty häpeäksi. Katso Jesaja luku 53 ja psalmi 89 ja 45. Tämä on se, miten ortodoksi, puhdasoppiset juutalaiset Kristuksen päivinä katsoivat tuota ristiinnaulitsemista ja Jeesuksen Kristuksen hautaamista. Häntä pilkattiin niin kuin väärää kuningasta väärällä valtaistuimella. Katso Johannes 18:19. Jotka jättivät hänen nimensä kirouksen. Tässä voidaan nähdä selvä samankaltaisuus kuin tuo outo samankaltaisuus, mitä voidaan nähdä Kristuksen välillä tällaisena Jumalan kärsivänä palvelijana. Katso vaikka Jesaja luku 49, jakeet 3 ja 5. Ja Israelin kansan, Jesaja luku 44 ja 1, Jumalan kärsivänä palvelijana. Kaikki nämä, mitä tässä on listattu, ovat totta, mitä tulee myös Israelin kansaan, kun se lukee tuota liittoa, jonka Jumala teki Abrahamin kanssa. 1 Mooses 12:14-22. Huomaa erityisesti valitusvirret 5 ja erityisesti tuo valitusvirret luku 5 ja 16. Jaottelut voivat vaihdella vähän eri käännöksissä. Jakeet 44-45 osoittavat, että Herra Jeesus tulee olemaan nöyrä ja alhainen,
ennen kuin hänestä koskaan tulee kuningasten kuningas. Sen tähden sai hänen kunniansa lakkaamaan, loppumaan. Hänen tulee palvella isää niin kuin palvelijana. Sen tähden hänen valtaistuimensa on heitetty alas. Hänet heitetään pois hänen päiviensä puolivälissä. Sen tähden hänen nuoruutensa päivät. Ja näin ollen hän kuolee häpeällisen kuoleman pahojen ihmisten toimesta. Sen tähden sinä olet peittänyt hänet häpeällä. Sopii hyvin Kristukseen nämä kohdat tässä. Jotkut kommentaattorit viittaavat, että hänen nuoruutensa päivät viittaisivat neljään viimeiseen kuninkaaseen, jotka hallitsivat Juudassa, muuttamalla hänet heiksi ja sitten heittämällä koko messiaanisen profetian takapakkia täyttymään ennen Kristuksen ensimmäistä tulemusta. Mutta huomaa jälleen tuo hälytyksenä tuo sela, jakeessa 45, joka vie sinut suoraan tuonne ahdistuksen ajan pyhiin rukoilemassa toista tulemusta, jakeet 47, 49, 50 ja niin edelleen. Kaikki kommentaattorit ovat niin otettuja ja niin omistautuneita ja niin halunneet filosofisia aspekteja seuraaviin kohtiin. Ja yleensä näitä pitää sellaisena. Että he unohtavat, että psalmi puhui voitokkaasta kuninkaasta, joka oli tulossa hallitsemaan maan päälle. Jakeet 22, 23, 24, 25, 26 ja 27. Näin käy herkästi, jos ei ymmärretä Raamatun ja psalmienkin profeetallista merkitystä, vaan aina yrittää tunkea kaikkia jonnekin menneeseen vanhan testamentin aikoihin ja ehkä jonnekin omistautuneisuuteen ja jonnekin filosofiaan jopa. Kuin kauan, Herra, sinä kätketkö itsesi ikuisesti? Palaako vihasi kuin tuli? Muista, kuinka lyhyt aikani on. Minkä vuoksi olet tehnyt kaikki ihmiset turhaksi? Mikä ihminen on hän, joka elää, eikä näe kuolemaa? Pelastaako hän sielunsa haudan kädestä? Sela. Herra, missä on sinun aikaisempi rakkaudellinen hyvyytesi, jonka sinä vannoit Daavidille totuudessasi? Muista, Herra, palvelijoidesi häpeää. Kuinka kannan huomassani kaikkien mahtavien ihmisten häpeää? Millä vihollisesi ovat herjanneet? Oi Herra, minkä vuoksi he ovat herjanneet voideltusi askeleita? Siunattu olkoon Herra ikuisesti. Aamen ja aamen. Nuo avaavat kaksi sanaa, kuin kauan, laittavat lukijan suoraan Danielin 70 viikkoon, niin kuin ne asettavat hänet sinne psalmi luku 84, luku 82 ja 2, luku 90 ja 13, luku 94 ja 3 ja luku 94 ja 4. Pyyntö on tuossa rukousta totuudelle ja tuolle hyvyydelle, rakastavalle hyvyydelle, joka oli vannottu Daavidille. Jakeet 20, 35, 49. Korvatakseen tuon vihan ja tulen, jae 46. Viittaukset sopivat valitusvirsiin luku 5, jakeet 16, 22. Huomaa, kuinka tuo pyyntö sytyttää kärsivän palvelijan, joka on tämmöinen yksittäinen henkilö,
Minä kannan huomassani, kuinka lyhyt on aikani tuohon ryhmään, sytyttää tuohon ryhmään kaikki ihmiset, sinun palvelijasi. 4 pyyntöä on esitetty tuossa. Ensinnäkin Jeesus Kristus itse, hänen nöyryystilassaan, katso jakeet 48 ja 50 ja vertaan niitä psalmi luku 18 ja 4 ja 5 ja luku 22 ja 15 ja psalmi luku 22 ja 6 ja luku 31 ja 11 ja luku 69 ja 7. Toisena Daavid itse hänen ahdingossaan jakeet 47, 51 ja 52. Kolmanneksi Israelin kansa kirkon ajan lopulla, eli tämän ajan lopulla, jakeet 46, 49 ja 51. Neljänneksi, kenen tahansa syntisen katkeriin olosuhteisiin, joka vetoaa Jumalan lupauksiin saadakseen apua. Viimeisessä tapauksessa huomaa tämä Jumalan käsi. Jumalan käsi on tunnistettavissa. Kärsimyksen luonteessa, kätketkö sinä itsesi? Kärsimyksen kestossa, kuinka kauan, Herra? Tuossa kärsimyksen ankaruudessa, viha palaa kuin tuli. Tuossa kärsimyksen aiheessa, Jumalan riita hänen vihollistensa kanssa, jae 51. Jotkut ovat katsoneet tuota jaetta 47 ja miettineet sitä, että loiko Jumala ihmisen keräämään vaurautta? Loiko Jumala ihmisen etsimään valtaa? Tekikö Jumala ihmisen syömään, juomaan ja iloitsemaan? Miksi hän sitten loi hänet? Sitä vastausta on varmasti haettu paljon ja mietitty ja monenlaista tullut. Voi sanoa näinkin, että hyvällä syyllä ja suoraan, että vastaus on, jos ihminen ei usko ilmestyskirja 4 ja 11, niin hänellä ei ole todellakaan todellista vastausta. Sillä kaikkiin ilmaantumisiin ihminen oli luotu turhaan, riippumatta Jesaja luku 45, 18. Se on Salomo, joka pakottaa psalmistin kysymään. Turhuuksien turhuus, kaikki on turhuutta. Psalmisti puhuu täsmälleen niin kuin Habakuk puhui, Habakuk luku 1 ja 13 ja 14. Jumala ei tehnyt näitä asioita, mutta on ilmeistä, että hän teki. Huomaa, että kun Jeremia tulee katkerammaksi, niin hän on samassa jamassa kuin edellä mainittu, Jeremia 15:18. Mikä ihminen ei tule näkemään kuolemaa, ja 48. No, Eenok oli muuttunut, ettei hän nähnyt kuolemaa. Hän lähti täältä yllättäen. Mutta hän oli yksi tällainen poikkeus, mitä tulee tämmöiseen lähes 8 miljardiin ihmiseen, jotka ovat tähän asti täällä eläneet. Mutta niin se on, että kukaan ihminen ei täällä pakene kuolemaa. Ei edes Messias, Herra Jeesus Kristus. Ei Johannes eikä Paavali, vaikka molemmat Johannes ja Paavali oli temmattu ylös ennen kuolemaansa. 2 korinttolaiset 12, ilmestyskirja luku 4, mutta jälleen sitten palanneet tänne kuolemaan, Johannes 21. Minkä tähden he ovat herjanneet, häväisseet, voideltusi askelia, jakeet 51. Tämä on Daavid, jos jae 20 ja 35 viittaavat daavidilaiseen liittoon, jonka Jumala vannoi Daavidille. Toisen Samuelin kirjassa luku 7.
miten vain se on Jeesus Kristus, jos jae 20 viitataan jakeisiin 25-27. Tuo omistautuneisuuteen viittava viittaus olisi se, että Jumalan viholliset ovat tehneet pilkkaa kristityn vaelluksesta, siten miten hän valitsi seurata Kristusta. Jos voideltu on Daavid, niin on kyse Daavidin vihollisista, niin kuin Saul, pilkkaamassa häntä ja tuomassa tuollaista häpeää ja häväistystä hänen vaelluksensa. Katso 1 Samuel luku 22 jakeet 6-8 ja luku 23 jakeet 21-23. Jos viittaus on Jeesukseen Kristukseen, niin se voisi olla tuollainen häpeä moite hänen vihollisiltaan, jotka ovat Israelin vihollisia. Katso psalmi 83, 74 ja 59. Mutta tuo häpeä pilkka tässä olisi, missä on sinun herrasi? Hän on vähän myöhässä, ei ole häntä näkynyt. Onko hän tulossa? Katso Pietari luku 3 ja Matteus 24, 48. Tämä kysymys ja asia on ollut monen pilkan kohteena aina varmaan siitä asti, kun Herra on luvannut tulla takaisin ja hänen omiltaan on aina kysytty, että missä Herrasi on ja milloin hän tulee. No, näitä pilkkapuheineen olevia pilkkaajia tietysti aina on riittänyt ja tulee riittämään. Se on selvä juttu, aina siihen asti, kun hän tulee takaisin. Hän on luvannut tulla takaisin ja yhtä varmasti, kun hän on perustanut tämän maailman ja luonut sen, ja hänellä on asiaa meille ihmisille Raamatussaan, niin yhtä selvästi ja varmasti hän myös tulee takaisin. Sitä on turha naureskella, koska se on melkoinen häpeä ja katkeran itkun päivä, kun hän tulee takaisin. Hän on luvannut tulla ja hän tulee takaisin. Milloin on hänen aikataulunsa? Siitä ei tarvitse kenenkään muun murehtia. Oleellista on se, että oletko silloin mukana, kun hän tulee takaisin hänen joukoissaan ja menossa hänen luokseen taivaan kotiin, vai oletko niissä joukoissa, jotka lopulta ovat matokasana tulisessa järvessä. Nämä ovat asioita, jotka tulevat tapahtumaan. Se, mitä voit tehdä nytten, on se, että usko Herran Jeesukseen, niin sinä pelastut. Eikä siinä tarvitse yhtään mitään pilkata. Pilkkaamalla keräät vain vihaa, Jumalan vihaa, päällesi ja kasvatat syntikuormaasi. Synnit voi saada anteeksi Jeesuksen Kristuksen pyhässä sovintoveressä. Usko häneen, sillä hän on sinun ainut toivosi ja mahdollisuutesi iankaikkisuutesi suhteen. Lopussa tässä on aamen ja aamen, ja tämä virallisesti sulkee tämän kolmannen psalmien kokoelman ja vertaa sitä tuohon psalmi 72 ja tähän vain aamen ja aamen.